Koska sä viimeksi herännyt nähtyäsi painajaisen? Useiden painajaisten merkitystä käsittelevien teorioiden mukaan vähäinen painajasmäärä saattaa olla mielenterveydelle tarpeellista ja jopa hyödyllistä. On teorioita siitä, että painaistoa ovat olleet ihmisen evoluution historiassa hyödyllinen tapa harjoittaa mieltä reagoimaan valvemaailmassa tapahtuviin haasteisiin, turvallisella tavalla. Jos esimerkiksi villieläimet oli uhka, niin unissa pystyi turvallisesti harjoittelemaan niitä vastaan. Paineista on kuitenkin sellainen asia, josta sä saatat haluta pyrkiä eroon. Vuonna 2017 julkaistussa väitöskirjatutkimuksessa kävi ilmi, että ihmisillä, jotka näkevät paljon painajaisia, on merkkejä psyykkisestä kuormituksesta tai pahoinvoinnista. Painajaiset liittyvät masennusoireisiin, muihin uniongelmiin, erityisesti unettomuuteen ja ihmisen yleiseen tyytymättömyyteen omaan elämäänsä. Tällä videolla mä kerron teille, mitä painaiset on, miten ne syntyy ja miten niistä voi yrittää päästä eroon. Moikka, mun nimi on Petteri. Mä oon itse nähnyt painajaisia suhteellisen usein varmaan aina. Tai ainakaan mä en muista aikaa, jolloin mä en olisi nähnyt painajaisia. Olisi mielenkiintoista kuulla, löytyykö sieltä katsojista jotain kohtalotovereita ja oletteko te löytänyt jotain hyviä keinoja, millä te olette saanut hillittyä omia painajaisunia. Mä tein jo viisi vuotta sitten videon Tätä et tiennyt painajaisista. Tuolla videolla oli kyllä mielenkiintoisia juttuja, mutta varsinaisesti se ei vastannut siihen kysymykseen, että minkä takia me nähdään painajaisia, eikä siihen, että miten me voitais pyrkiä niistä eroon. Mun näkemät painajaiset liittyy harvoin mihinkään tiettyyn tapahtumaan. Toki niissä on kaikuja jostain aikaisemmista tapahtumista tai tutuista henkilöistä, mutta mun mielestä ne mun näkemät unet itsessään ei ole mitenkään ahdistavia. Kuitenkin kun tämmöisestä unesta herää, on semmonen ikävä ja ahdistunut olo. Ikään kuin se tunne, mikä siinä unessa on ollut, olisi siirtynyt siihen hereillä oloon ja valven maailmaan. Usein mulla toi tunne on hyvin semmonen epämääräinen ja siihen on aika hankala tarttua. Mä siis pyrin tällä videolla selvittämään, mistä mun ja monien muidenkin painajat johtuu ja miten niitä vois mestää. Mä itse henkilökohtaisesti koen, että nähdyt painajat vaikuttaa mun kohdalla vähän liikaakin siihen valveillaoloaikaan. Painajaisilla ei ole olemassa tämmöistä yhtä hyväksyttyä kliinistä tai tutkimuskäytössä käytettyä määritelmää. Esimerkiksi ICSD-3-luokitus eli International Classification of Sleep Disorders määrittelee painajaiset seuraavasti. Tämä luokitus määrittelee painajaiset intensiivisiksi pelottaviksi uniksi, jotka herättävät nukkujan ja joiden jälkeen herättyä nukkuja on yhä ahdistunut. Koska painajaisia nähnyt henkilö herää kesken tämän ahdistavan unen, hän myös aika usein muistaa sen unen, mitä hän on nähnyt. Mä oon itse huomannut, että jos tätä unen sisältöä ei yritä sillä kovin aktiivisesti miettiä, niin se kyllä haihtuu mielestä aika nopeeta. Ikävä on kuitenkin se, että näissä painajaissa ollut tämmönen tunne seuraa pitkälle sinne päivään asti. Juuri painajaisten muistaminen erottaa ne yöllisistä kauhukohtauksista, joita saa pääasiassa vain lapset. Näissä kauhukohtauksissa nukkuja herää huutaen ja hätääntyneenä, mutta ei muista sitä unta, mitä on juuri nähnyt. Vaikka painajat määritellään hieman eri tavalla riippuen tutkimuksesta tai diagnostiikkajärjestelmässä, niin käytännössä ihmisillä on vahva ja melko samanlainen käsitys siitä, Millaiset unet on painajaisia? Tavallisesti nämä painajaiset ei tunnu mukavalta riippumatta ihmisen iästä tai sukupuolesta. Painajaisissa unennäkijän turvallisuus, selviytyminen tai itse tuntuu ovat uottuina jollain ahdistavaksi koetulla tavalla. On myös olemassa ihmisiä, jotka ainakin oman sanomisen mukaan nauttii painajaisista ja silloin heille nämä painajaiset on tämmöisiä niin kuin toiminnallisia elokuvia, joita on mielenkiintoista seurata. Uni jaetaan eri vaiheisiin riippuen siitä, millaisia muutoksia aivosähkötoiminnassa, lihastoiminnoissa, silmän liikkeissä, sydämen sykkeessä, ruumiin lämmössä ja hormonierityksessä tapahtuu. Uni jaetaan kolmeen NREM-univaiheeseen ja sitten REM-univaiheeseen. Nämä unien vaiheet sitten toistuu sykleissä monta kertaa yössä. Tyypillisesti tämä syklien määrä on 4-6 kertaa yön aikana. On kuitenkin tärkeää huomata, että nämä syklit eivät toistensa kanssa täysin identtisiä. Alkuyöstä se syvän unen osuus on verrattain huomattavasti suurempi, kun taas aamu nähdään huomattavasti paljon enemmän rem-unta. Tän takia on tärkeää, että nämä unisyklit toistuu tarpeeksi monta kertaa sen yön aikana. Unia ja sitä kautta myös painajaisia nähdään huomattavasti enemmän tämän REM-unen aikana kuin sitten sen nREM unen eli sen perusunen aikana. Vaikka molemmissa on mahdollista nähdä unia niin REM-univaiheessa unet ovat usein monimutkaisempia ja sisältävät enemmän toimintaa kuin perusunivaiheessa nähdyt unet rem aikana aivojen tunteisiin liittyvä mantelitumake sekä assosaatioalueet ovat erityisen aktiivisia, kun taas työmuistin, tarkkaavaisuuden suuntaamisen ja itsehilinnän kannalta tärkeät aivoalueet ovat hyvin passiivisia. Tämä sopii hyvin sen kanssa, että ainakin mulla unet on usein hyvin erikoisia. Tyypillistä on jotenkin se, että aika kuluu omituisesti ja tapahtumat vaihtuu toisiksi hyvin nopeata. Nämä unisyklit on ainakin mun kohdalla hyvin helppo todentaa yön aikana. Tosi harvoin mä muistan, että mä olisin nähnyt mitään unta, jos mä herään vaikka ensimmäisen parin tunnin aikana siitä, kun mä oon mennyt nukkumaan. Lisäksi, jos mä aamulla päätän nukkua sen kuuluisan pienen hetken, niin on lähes varmaa, että mä muistan sen unen, mitä mä oon nähnyt silloin, kun mä herään. Silloin talon nähtävät painajaiset on verrattain yleisiä. Aikuisista ihmisistä ainakin puolet näkee yhden painajaisen kuukaudessa. Lapset näkevät painajaisia huomattavasti useammin kuin aikuiset ja lapsilla saattaa olla tämmöisiä painajaisjaksoja, joiden aikana painajaisia voidaan nähdä useita kertoja viikossa. Tähän väliin on todettava, että jos unen ja painajaisten tutkiminen on haastavaa aikuisilla, niin vielä haastavampaa se on lapsilla. Noin 2–5 prosenttia aikuisista ihmisistä näkee painajaisia useita kertoja viikossa. Lapset näkee yhtä paljon painajaisia riippumatta siitä, onko ne tyttöjä vai poikia, mutta nuorilla aikuisilla naiset näkee huomattavasti useammin painajaisia kuin miehet. Ikääntymisen myötä tämä sukupuoliero sitten kaventuu kuitenkin merkittävästi. Eräät tutkimukset antaa osviittaa siitä, että sitten kun ihminen tulee vanhemmaksi ja saavuttaa sen vanhuusien, niin myös painajaiset lisääntyy. Toisaalta myös päinvastaisia tutkimuksia on olemassa. Tämä osoittaa hyvin sen, kuinka vaikeaa unien ja painajaisten tutkiminen oikeasti on. Painajäist voidaan jakaa kahteen tyyppiin, traumaperäisiin ja idiopaattisiin painajaisiin, joita jälkimmäistä käsitellään nyt ekana. Idiopaattisilla painajaisilla tarkoitan sellaisia painajaisia, joita ei suoraan pysty liittämään mihinkään oikean elämän tapahtumaan, vaikka niissä yleensä onkin elementtejä oikean elämän tapahtumista. Tyypillisiä idiopaattisten painajaisten sisältöjä ovat vihamielisten tuntemattomien hahmojen hyökkäys, Putoaminen takaa ajoja vakavat sosiaaliset konfliktit. Useimmissa idiopaattisissa painajaissa unen näkijä on peloissaan, mutta myös muunlaisia tunteita, kuten surua ja vihaa saattaa esiintyä. Näin, tälle painajaistyypille on olennaista se, että sille ei loppupeleissä on merkitystä, mitä siinä painajaissa tapahtuu. Tärkeää on, miltä se painajainen tuntuu. Painajaisia voikin nähdä, vaikka ne itse unitapahtumat ei olekaan millään tavalla pelottavia, mutta se olo on siitä unesta jollakin tapaa mahdistunut. Jos nyt miettii noita edellä mainittuja asioita, niin on aika selvää, että esimerkiksi mä kärsin juuri näistä idiopaattisista painajaisista. Toinen painajaistyyppi on traumaperäiset painajaiset. Näissä ahdistavissa unissa sen unen sisältö on yhdistettävissä johonkin traumaattiseen tapahtumaan, jonka on siis kokenut jo joskus aikaisemmin. No, mitä sitten tarkoittaa trauma? Esimerkiksi terveyskirjastossa trauma määritellään seuraavalla tavalla. Traumalla tarkoitetaan olemassaolon jatkuvuutta tai ihmisen koskemattomuutta uhkaavaa tapahtumaa tai tapahtumien sarjaa, joka ylittää sieto- ja käsittelykyvyn. Traumoihin liittyy usein todellinen tai koettu uhka kuolemasta tai vakavasta vammautumisesta. Joissakin määritelmissä toi edellä mainittu tarkoittaa niin kutsuttua ykköstyypin traumaa. Kakkostyypin traumassa nämä tapahtumat toistuu usein lukuisia kertoja. Tällä voi olla kysymys esimerkiksi toistuvasta lähisuhdeväkivallasta tai esimerkiksi koulukiusaamisesta. On sanottu, että suurin osa ihmisistä kokee yhden trauman elämänsä aikana. No, joka tapauksessa nämä traumaperäiset painaiset saattaa toistaa todellista traumaa hyvin samankaltaisena yöstä toiseen tai olla ahdistavia unia jossa on selvästi jotain traumaan liittyviä elementtejä. Lähes kaikki trauman kokeneet näkee ainakin jonkun verran painajaisia. Jos toipuminen tästä traumaattisesta tapahtumasta etenee hyvin, niin tyypillisesti myös painajaiset vähenee, kunnes ne lopulta loppuu. Jos näin ei kuitenkaan tapahtua, voi syntyä tällainen traumaperäinen stressihäiriö, jolloin myös painajaiset saattaa kroonistua. Tällöin tätä samaa painajasta voidaan nähdä vuodesta tai jopa vuosikymmenestä toiseen. Traumassa on aina kyse ihmisen yksilöllisestä eli subjektiivisesta kokemuksesta. Tähän vaikuttaa monet asiat kuten ympäristö ja ihmisen oma kriisin kestävyys eli resilienssi. Resilienssi on psyykkinen ominaisuus, jota toisilla ihmisillä tai yhteisöllä on enemmän kuin toisilla. Siinä missä yksi selviää monista vaikeista vastoinkäymistä toiselle pienikin koettelemus voi olla liikaa. Eräs aika tyypillinen esimerkki traumaperäisistä painaaisista on sota ja siihen liittyvät tunnet. Suomessa toisen maailmansodan jälkeen sotaveteraanit näki vielä 1970-luvulla huomattavasti enemmän painaisia kuin tavallinen väestö, jotka ei ollut sodassa. Käsitellään nyt muutama seikka, joilla on tutkimusten mukaan ollut yhteys siihen, että kuinka paljon niitä painajaisia nähdään. Tässä käydään nyt läpi sellaisia asioita, jotka ei peräisin tämmöisestä traumaattisesta kokemuksesta. Ensinnäkin stressi ja pelottavat kokemukset lisää hetkellisesti painajaisten määrää. Esimerkiksi lasten on havaittu näkevän enemmän painajaisia, kun on katsonut jotain pelottavaa elokuvaa tai pelannut jotain sellaista videopeliä, joka ei sovi meidän ikäänsä nähden. Toisaalta esimerkiksi korona-aikana tehtiin paljon tutkimuksia, joissa havaittiin, että ihmiset näki enemmän unia tuolloin kuin normaalisti. Tuolloin valinnut epätietoisuus ja ihmisten stressi ja ahdistus vaikutti sitten siihen, että myös painajaisia nähtiin enemmän. Toisaalta koronalla oli muitakin vaikutuksia ihmisen nukkumiseen. Osa ihmistä nukkuu selvästi vähemmän kuin taas osa ihmisistä selkeästi enemmän. Ne, jotka nukkuu vähemmän, koki niin sanotun REM-unen reboundin eli kimmovasteen. Se korvaa vähentyneen unen määrän tavallista voimakkaammilla munilla. Ne puolestaan, jotka nukkuu enemmän, niin koki yhden yön aikana useampia tämmöisiä unisyklejä ja sitä kautta näki myös enemmän sitä REM-unta. Olisi mielenkiintoista kuulla, vaikuttiko teillä tämä pandemia jollain tavalla unien tai painajaisten näkemiseen. Mä en itse havainnut mitään kovin erityistä muutosta. Mielenterveysongelmat tai yleinen kuormittava elämäntilanne saattaa siis lisätä painajaisia. Painajaisiin liittyy myös hyvin usein muitakin uniongelmia. Noin 20 prosenttia niistä ihmisistä, jotka kärsii unettomuudesta, näkee myös painajaisia. Tämä on huomattavasti suurempi osuus kuin tavallisessa väestössä. Alkoholi on tunnetusti aine, joka vaikuttaa unen rakenteeseen. Runsas alkoholin käyttö vähentää REM-unen osuutta alkuyöstä, mutta lisää sitä puolestaan sitten loppuun. Tämä lisää levotonta unen näköä ja sitä kautta myös painajaisia. Myös joidenkin lääkeaineiden on huomattu vaikuttavan siihen kuinka paljon ihmiset näkee painajaisia. Tällaisia on esimerkiksi jotkin peettasalpaajat ja serotoniinin takaisinottoon vaikuttavat masennuslääkkeet. On hyvä pitää mielessä se, että näissä tutkimuksissa ei kuitenkaan kovinkaan usein pystytä sanoon, että aiheuttiko nämä stressiä haastavat elämäntilat ne painajasta vai päinvastoin. Kyseessä on siis perinteinen munakana-ongelma. Moni varmaan päätyy katteleen tällaistakin video etsiessään ratkaisua siihen, että miten niistä painajaisista voisi päästä eroon. Tämä on tietysti myös yksi syy, miksi mä miten tartuin tähän aiheeseen. No on tietysti selvää, että jos painajaiset liittyy esimerkiksi siihen stressiin, masennukseen tai muihin mielenterveysongelmiin, niin on hyvin todennäköistä, että niiden määrä vähenee psyykkisten kuormitusten vähentyessä. Toisaalta jos menee hirveän paljon, niin ehkä olisi paikallaan kokeilla sen vähentämistä. Ehkä tällöin myös ne painajaiset vähenee. Jos taas käytät jotain tämmöisiä lääkkeitä, joka saattaisi olla näiden painaisten takana, niin asia on hyvä ottaa puheeksi lääkärin kanssa ja Ehkä sen lääkeaineen vaihto sitten onnistuu. Harvoin kuitenkaan homma on ihan näin yksinkertaista. Mä oon itse esimerkiksi kokeillut lähes kaikkia keinoja vähentää stressiä ja sitä kautta sitten myös painajaisia. Eipä oo ihan hirveän hyvin toiminut. Toisaalta mä en oo itse ikinä huomannut sitä, että alkoholi jollain tavalla lisäisi painajaisten määrää. Toki sen käyttö on nykyään muutenkin jo melko vähäistä. Eniten näyttöä painaisten onnistumisesta hoitamisesta on kognitiivisesta psykoterapiasta. Terapiassa potilas käy mielessään nämä painaiset läpi, jonka jälkeen sitä kirjoittaa tämmöisen vaihtoehtoisen lopun tai tarinan kulun tälle painajaiselle. Ideana tietysti on se, että tämä vaihtoehtoinen kuvaus tälle painajaiselle ei olisi siinä omassa mielessä enää niin pelottava tai ahdistava. Tätä voidaan tehostaa rentoutumisharjoituksilla, joka rauhoittaa kehon fysiologista vastetta pelottavalle unelle. Eräs mielenkiintoinen painajaisiin liittyvä seikka on selkounet. Yksinkertaisesti selkouni on unta, jota nähdessään henkilö tiedostaa näkemänsä unta. Jos siis sä tiedostat, että sä näet unta silloin kun sä näet painaista, niin sun on mahdollista ehkä keskeyttää se uni tai muuttaa sen unen kulkua. Ongelma tässä tietysti on se, että kaikki ihmiset, jotka näkee painaisia, ei kuitenkaan näe näitä selkounia. Psykologian opiskelijoilla eri maissa tehdyissä kyselytutkimuksissa selkounia kertoi nähdensä 47-82 prosenttia vastaajista. Haarukka on siis todella suuria tästäkin määrästä vain murtoosa on sellaisia ihmisiä, jotka näkee selkounia usein tai näkee niitä siten, että he pystyisivät oikeasti aina vaikuttaa siihen unien kulkuun. Selkounien näkemistä on mahdollista harjoitella, mutta ehkä se on sitten jonkun toisen videon aihe. Kerro tuolla kommenteissa, kiinnostusko tämmönen video. Ja kiitos, että sä katsoit tämän videon. Olisi mielenkiintoista kuulla teidän kokemuksia painajaisista. Nyt oikein hyviä unia teille kaikille ja me nähdään taas uuden ja totta kai mielenkiintoisen videon parissa. Se on moi.